Tuntuu, kun yksinäisyys tekisi musta pienen, haavoittuvan ja arvottoman. Se on seinä tulevaisuuden edessä, joka on ihmisten, joilla on ystäviä ja verkostoja. Yksinäisyys tuntuu siltä, kun olisin pelkkä varjo, joka liukuu läpi elämän. Se tuntuu auringonlaskulta ilman värejä. Istun kotona, kun istuisin tuomiota vankilassa. Ei ole ketään, jonka kanssa olla. Tuntuu siltä, kun mun ja muiden ihmisten välissä olisi näkymätön seinä. Ettei mulla ole mitään väliä. Oon irrallinen koko maailmasta ja kadulla kävellessänikin kaikkien muiden tiellä. Joskus taas tuntuu, kuin olisin näkymätön kaiken hälinän keskellä. Yksinäisyys tuntuu painavalta. Se on koko ajan läsnä ja mahdoton jättää huomiotta. Yksinäisyys tuntuu tyhjältä aukolta ympärillä ja sisällä rinnassa. Jotain puuttuu, mutta aukkoa ei saa täytettyä.